Sanotaan, että kaikkein paras hitsaus on semmoinen, jota ei tarvitse tehdä. Milloin hitsausta kannattaa pyrkiä minimoimaan? Mittatarkoissa osissa ja varsinkin ruostumattomat teräkset, kyllä ne pysyy niin paremmin näissä teidän suunnittelijoiden antamissa mittatoleransseissa, mitä vähemmän siellä on hitsauksia. Joo. Tai mitkä on semmoisia ongelmallisia rakenteita hitsata? Ohuet ja laajat pellit esimerkiksi, jos sinne keskelle joku kiinnike pitää hitsaamalla kiinnittää, niin se kyllä muokkaa sitä perusannetta sen verran, että ehkä näkisin viisaammaksi, jos vaan kestää, niin laittaa sellakin niitillä tai ruuvilla kiinni sinne. Esimerkiksi hitsien koolla ja sijoittelulla pystytään vaikuttamaan rakenteisiin ja kappaleisiin niin, että sinne ei tulisi niitä ei-toivottuja muutoksia.